Eli kiitoksia, kun pääsin tänne puhumaan. Mun nimi on siis Sanna Ahola ja mä toimin erityisasiantuntijana täällä Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksella. Ja mä olin siis hyvin ilahtunut, kun mä pääsin pitämään esitystä tästä itsemääräämisoikeudesta, koska tämä on mun tämmöinen lempilapsi. Ja mä oon koulutukseltani juristi ja mä oon aika paljon ollut kehitysvammahuollon ja vammaispalvelujen asioissa, tai siis toiminut näissä asioissa. Ja mä ajattelin, että tällä kertaa mä ottaisin sellaisen tulokulman, että mä miettisin näitä kysymyksiä vanhustenhuollon kannalta. Siis osittain sen takia, että nyt on viime aikoina ollut taas näitä hälyttäviä esimerkkejä siitä, että ei ole ehkä ymmärretty, että mitä se itsemääräämisoikeus tarkoittaa ja missä ne rajat menee. Ja on kenties tämmöisiä heitteillepanotilanteitakin mahdollisesti syntynyt. Ja osittain sen takia, että tämä RAI-työhän myös niin kuin aika pitkälti keskittyy myös iäkkäisiin ihmisiin. Ja sitten myös sen takia, että on hauska ottaa uusi tulokulma, jolla voi itse sitten pohtia vähän eri näkökulmasta asioita. Eli mä oon nyt pohtinut tämän tyyppistä, että ensin mä kerron ihan lyhkäisesti itsemääräämisoikeudesta käsitteenä, niin kuin ihmisen perusoikeuksien kautta ja Suomen lainsäädännön kautta. Tämä kuulostaa vähän niin kuin sillai kuivalta, mutta ei se ainakaan mun mielestä ole, mutta se voi tietysti olla sen takia, että mä oon niin innostunut tästä itse. Sitten mä puhun vähän sellaisesta kuin tuettu päätöksenteko, mikä liittyy nyt sitten just tähän kysymykseen siitä, että mitä se itsemääräämisoikeus tarkoittaa ja voiko se tarkoittaa vaan sitä ihmisen omaa toimintaa vai tarvitaanko siinä jotain muuta. Sitten mä etsin, jotta tähän saataisiin niin kuin lihaa luitten päälle, niin muutamia tuollaisia oikeusasiamiehen keissejä, joissa on sitten pohdittu erityyppisiä tilanteita, joissa on sitten iäkkäät ihmiset joutunut siis tilanteisiin, joissa katsotaan esimerkiksi, että heidän perusoikeuksia on rajoitettu tai joissa muuten on otettu sitten kantaa tällaisiin itsemääräämisoikeutta liippaaviin tilanteisiin, jolloin saadaan sitten ehkä vähän käsitystä, että minkälaisia asioita tämä itsemääräämisoikeus voi sitten käytännön tilanteissa koskea. Ja sitten lopulta sanon sitten muutaman sanan siitä, että mikä on tämä nyt tuleva kehitys luultavasti siinä, että miten näistä sitten säädetään näistä asioista. Mä oon laskenut, että tämä menisi tähän puoleen tuntiin. Toivotaan, että se näin meneekin. Noin. Eli ihan yleisesti ottaen, jos miettii, että mitä itsemääräämisoikeus tarkoittaa, niin sehän on hyvin yksinkertainen käsite, jota on helppo arvioida sillä tavalla miettimällä itseään. Eli siis meistä jokainen saa päättää, mitä me halutaan tehdä, mutta meillä kaikilla on tiettyjä reunaehtoja siinä, mitä me voidaan tehdä. Mä en voi muuttaa Eiraan, vaikka mä haluaisin valita asuinpaikkani sieltä, koska mulla ei ole siihen varaa. Tai että on lainsäädäntöä, joka rajoittaa meitä kaikkia. Että on niin kuin sinänsä selvä juttu, että me voidaan tehdä mitä me halutaan, mutta ei rajattomasti. Ja se voi koskea hyvin pieniä asioita, esimerkiksi sitä, että mitä me puetaan päälle aamulla, tai sitten se voi koskea sitä, että missä me asutaan, tai kenen kanssa me asutaan, tai että mitä me tehdään ylipäätään meidän elämässämme. Ja sitten toisaalta niin kuin peilikuvana sille, että kaikilla on se itsemääräämisoikeus, niin sitten taas kenelläkään ei ole automaattisesti oikeutta rajoittaa sitä toisen ihmisen oikeutta. Eli mä en nyt sitten voi lähteä tuonne Matin kotiin sanomaan, että nyt Matti, pistät sen sipsipussin pois. Semmoinen, no voisin, mutta ei sitä hyvällä katsottaisi. Varmaan näytettäisiin ovea. Eli siis kenelläkään ei ole automaattisesti tällaista oikeutta, eikä sitä synny esimerkiksi sen takia, että ihminen käyttäisi vaikka tiettyä asumispalvelua. Et aikoinahan on ollut tämmöinen niin kuin laitosvalta-ajatus, jolloin pelkästään se, että ihminen on vaikka nyt laitoksessa hoidettavana tai asuu, niin sillä mandaatilla on voitu sitten rajoittaa ihmisten oikeuksia. Mutta tämmöistä ei siis Suomen oikeusjärjestelmä nykyään tunne. Eli aina, jos halutaan rajoittaa ihmisen oikeutta tehdä jotain, sen täytyy perustua johonkin lakiin, lainsäännökseen ja mielellään vielä tarkkarajaiseen. Ja kohta huomataan, että minkä takia se on ongelmallista, niin kuin varmasti monet tiedättekin. Näin. Anteeksi, mä laitan tuon kellon vaan näkyville, että pystyn paremmin seuraamaan. Noin. No sitten jos ajattelee, että miten mä oon pahoillani, näissä dioissa on liikaa tekstiä, mä tiedän sen, että ei tarvi niitä katsoa, jos ne rasittaa. Mä ihan kyllä kerron nämä asiat. Eli jos ajattelee nyt sitten niin kuin ihmis- ja perusoikeuskysymyksenä tätä itsemääräämisoikeutta, niin tässä on ehkä kaksi sellaista tärkeintä pointtia. Yksihän on se, että viime aikoina on ehkä vielä heikommin kuin aikaisemmin ymmärretty,
että paitsi perustuslaki, niin myös Suomea sitovat ihmisoikeussopimukset niin velvoittaa juridisesti viranomaisia ja tietyissä tilanteissa yksityisiäkin toimijoita. Eli ihmisoikeudet, ne on paitsi että ne on universaaleja, että ne koskee kaikkia, ja tämäkin on tietyissä piireissä aiheuttanut vähän epäselvyyttä. Ne koskee kaikkia ja ne on luovuttamattomia, eli ihminen ei voi luopua niistä, eikä hän voi vaatia luopumaan niistä ihmisoikeuksista. Eli tästä lähdetään. Mutta sitten tällaista itsemääräämisoikeusnimistä ihmis- tai perusoikeutta ei ole erikseen olemassa, vaan se tulee erityyppisistä tilanteista. Eli lähes kaikki ihmis- ja perusoikeudet on sellaisia, että niillä on itsemääräämisoikeuteen liittyviä ulottuvuuksia. Ja oikeastaan mitään oikeutta ei voi käyttää, jos ei ole itsemääräämisoikeutta. Ja tässä minulla on nyt näitä esimerkkejä. Että vaikka nyt jos ajatellaan, että on tämmöinen ihmisoikeus kuin yhdenvertaisuus lain edessä, niin se tarkoittaa sitä, että kaikilla on esimerkiksi oikeus tehdä oikeustoimia, siis sopimuksia, vaikka ostaa asunto. No, sä et voi käyttää tätä sun oikeutta, jos sulla ei ole itsemääräämisoikeutta, jos sä et pysty esimerkiksi nyt sitten hallinnoimaan sun rahoja, jolloin tietysti on saman tien jo sitten myös sun niin kuin oikeus omaisuuteen on myös sitten jollain tavalla vaaranalaisena. Eli nämä tämmöiset kaikenlaiset toimenpiteet, ne liittyy suoraan näihin. Oikeus yksityisyyteen takaa jokaiselle oikeuden päättää itse yksityiselämästään. Ja siihen liittyy sitten tällaista perhe-elämän suojaa, asumista perheen kanssa ja niin edelleen ja niin edelleen. Liikkumisvapaus. Jokaisen pitäisi saada päättää, missä hän asuu ja missä hän liikkuu. Ja sitten tietysti semmoinen asia, mikä on kehitysvammahuollossa aika semmoinen yleinen kysymys, ja esimerkiksi mielenterveyspalveluissa on sitten tämä vapauden riisto, eli siis ihmiseltä ei saa riistää vapautta ilman lakiin perustuvaa valtuutusta. Ja näähän on semmoisia asioita, missä Suomen lainsäädäntö ei ole sillä tasolla, kun sen pitäisi olla. No sitten vielä yksi semmoinen asia myös, mikä usein tulee ehkä sellaisessa somekeskustelussakin, mitä ei välttämättä kannattaisi seurata, niin tämmöinen väittely ihmisoikeuksien välillä, että mä kyllä näin, kun mulla on tämä sananvapaus, ja et sä kyllä voi noin, kun on tämä ihmisten yhdenvertainen oikeus, näin ja näin. Niin se ei toimi sillä tavalla, että niinku valitaan, että kumpikohan näistä nyt olisi tärkeämpi, että otetaan tässä nyt toinen, vaan sen täytyy mennä niin, että jos sulla on tilanne, jossa kaksi ihmisoikeutta saattaa olla niin kuin ristiriidassa toistensa kanssa, vaikka niin kuin oikeus turvallisuuteen ja sitten toisaalta niin kuin itsemääräämisoikeus, niin täytyy pyrkiä sellaiseen tilanteeseen, jossa ne molemmat toteutuu mahdollisimman hyvin. Eli semmoisesta, tämä kuulostaa nyt vähän niin kuin abstraktilta, mutta monesti se on oikeasti just semmoinen tilanne, että minkähän hyvän esimerkin mä keksisin. No otetaan vaikka suklaan syöminen. Mä otan nyt tämän kehitysvammalaitoksesta tämän esimerkin, kun tämä on nyt mulle niin kuin tutumpi. Ja paitsi tämä nousee aina esille. Meillä on nyt sitten sanotaan, että meillä on Pekka, joka haluaa syödä suklaata niin paljon kuin vaan ikinä. Mutta Pekka ei ymmärrä sitä, että koska Pekalla on diabetes, niin jos hän syö sitä hirvittäviä määriä, niin hänelle voi käydä huonosti. No nyt sitten täytyy miettiä, että kun Pekalla on tämä itsemääräämisoikeus, niin häntä ei voi niinku kieltää suoraan, mutta sitten Pekalla on tietenkin myös niinku oikeus elämään ja oikeus turvallisuuteen ja oikeus terveyteen. Niin silloin täytyy hakea semmoisia ratkaisuja, joissa voidaan yhteen sovittaa se Pekan oikeus syödä sitä suklaata ja toisaalta Pekan henkiin jääminen. Eli siis yrittää sovittaa ne asiat yhteen. Ja näitä kutsutaan hienosti siis kolliisiotilanteeksi, ihmisoikeuskolliisioiksi. Näitä. Joo. Mutta nyt meillä on tosiaan siis semmoinen tilanne, että vaikkakin näistä pitäisi kaikista säätää siis tarkkaan lailla, niin niistä ei ole Suomessa säädetty lailla. Eli sekä itsemääräämisoikeuden toteutumisesta että itsemääräämisoikeuden rajoittamisesta pitäisi säätää tarkkaan niin, että ihmiset tietää, miten toimia ja mihin heillä on oikeus ja milloin voi rajoittaa ja millä edellytyksillä ja mitä sitten tapahtuu. Et nyt meillä on olemassa sosiaalihuollon asiakaslaki ja potilaslaki, joissa säädetään tästä itsemääräämisoikeuden toteutumisesta sosiaali- ja terveydenhuollossa, ja siellä on tiettyjä periaatteita, jotka on hyviä. Mutta siellä ei puututa sitten tähän rajoitustoimiproblematiikkaan, eli se jää siellä käsittelemättä. Sitten toisaalta sitten näistä rajoitustoimista,
ja tahdosta riippumattomasta hoidosta säädetään kehitysvammalaissa hyvin huonosti tällä hetkellä päihde- ja mielenterveyslainsäädännössä ja lastensuojelulaissa. Mutta esimerkiksi vanhusten huoltoa tai sitten terveydenhuoltoa muuten ei koske mikään semmoinen sääntely, jossa sanottaisiin puolikasta sanakaan niistä rajoitustoimista. Eli siinä ollaan ikään kuin täysin niin, lainsuojattomia. Eli siis mitä siellä voi tehdä ja mitä siellä ei voi tehdä, niin on aika isokin ongelma. Ja sen takia vaikka nyt tuo oikeusasiamiehen käytäntö on ihan arvokasta. No, tässä on lyhyesti nyt näistä sosiaalihuollon asiakaslaista. Lähinnä haluaisin siitä siis sanoa sen, että kun sen mukaanhan kaikki sosiaalihuolto täytyy toteuttaa niin, että huomioidaan siinä suunnittelussa ja toteuttamisessa se asiakkaan mielipide ja hänen elämäntilanteensa ja kuullaan häntä ja mahdollisuuksien mukaan annetaan sen, niiden hänen mielipiteittensä vaikuttaa siihen sosiaalihuollon toteuttamiseen. Ja sitten siellä on tämä pykälä sit siitä, että jos ei henkilö pystykään itse ilmaisemaan sitä mielipidettään, niin silloin läheinen tai omainen tai muu läheinen voi sitten niin kuin auttaa selvittämään sitä asiakkaan mielipidettä. Ja sehän siis ei tarkoita automaattisesti puolesta päättämistä, vaan se tarkoittaa, että pitäisi pyrkiä selvittämään, mitä tämä henkilö haluaisi, jos hän itse pystyisi sen päättämään. Joissain tilanteissa se on vaikeaa, vaikka niin kuin syntymästä asti vaikeasti kehitysvammainen lapsi voi olla vaikea. Ehkä äiti pystyy vaikka arvioimaan, että missä tilanteissa se nyt ilahtuu ja minkälaiset se tykkää. Mutta esimerkiksi niin kuin iäkkäillä henkilöillä se voi olla huomattavasti helpompaa. Voidaan hyvin tietää, että onko tämä henkilö esimerkiksi yleensä viihtynyt vaikka maalla vai kaupungissa ja minkä tyyppistä ateriapalvelua hän haluaisi, mitä hän söisi, siis tämän tyyppisiä asioita. Niitä hän pystyy selvittämään, minkälainen elämähistoria hänellä on. Ehkä läheiset pystyy jopa kysymään häneltä. Tai sitten esimerkiksi mielenterveyspotilaalla, jolla se tilanne saattaa vaihdella, niin voi hyvin olla niin kuin ihan selvitettävissä, että mikä se on se hänen näkemyksensä. Mutta tosiaan tämä ei suoraan anna niin kuin mahdollisuutta puolesta päättämiseen, vaan sen mielipiteen selvittämiseen. Ja potilaslaissa on siis samantyyppiset, nehän on rinnakkaislakeja, tämä asiakaslaki ja potilaslaki. Siinä on samantyyppinen idea, eli yhteisymmärryksessä pitää hoitaa, mielipidettä pitää kuulla, jos ei se onnistu, pyritään selvittämään sitä muuten. Sitten jos ei se ollenkaan onnistu, niin sitten tulee tämä asiakkaan tai potilaan etu arvioitavaksi. Eli nämä on hyviä, mutta nämä ei auta meitä niissä rajoitustoimiasioissa ollenkaan. Sitten mä hyppään tästä. No niin, tämä auttaa meitä hieman. Rikoslaki. Eli mitenkäs nyt sitten, jos me lähdetään nyt miettimään, että juu, että meillä on nyt nämä kaikki ihmiset, joilla on tämä itsemääräämisoikeus. Meillä on suuri määrä ihmisiä, joiden itsemääräämisoikeutta me ei saada suoraan minkään lain nojalla rajoittaa. Niin mitenkäs sitten, jos meillä on vaikka dementoitunut vanhus, joka haluaa lähteä ulos, ja me tiedetään lähes varmasti, on kova pakkana ja yöpuku päällä ja tiedetään, että huonosti käy. Mitäs sitten? No sitten täytyy miettiä, että ollaankohan me nyt, jos me hänet nyt päästetään ja selitetään myöhemmin, että mutta kun se halusi, niin olikohan nyt kuitenkin semmoinen tilanne, että me syyllistyttiin ehkä rikokseen. Eli rikoslaissa on kolme tällaista erityyppistä säännöstä, on vaaran aiheuttaminen, heitteillepano ja pelastustoimen laiminlyönti. Ja ehkä toi heitteillepano on semmoinen, joka eniten niin kuin hoito- ja ohjaustyössä tämän tyyppisessä on relevantti. Eli siinä on kyse siis siitä, että joku henkilö on jostain syystä, esimerkiksi lapsen vanhempana tai sitten just niin kuin ammattiin tai siihen tilanteeseen liittyvästä syystä, erityisesti vastuussa toisen hyvinvoinnista. Ja tämmöinen henkilö sitten jättää hänet sitten tahallaan avuttomaan tilaan ja tahallaan aiheuttaa konkreettista vaaraa. Tai siis siitä on seurauksena, että aiheutuu konkreettista vaaraa. Eli vaikkapa siis ihan tietoisesti päästää tämän vanhan ihmisen ulos sinne kylmään. Niin silloin voidaan katsoa, että hän on syyllistynyt heitteillepanoon. Sitten taas jos mietitään, että kävisi sillä tavalla, että tämä vanha ihminen olisi hyvinkin vahva, ja kun tämä, sanotaan nyt vaikka hoitaja pyrkisi estämään, niin ja sitten tulisi vaikka oikein niin kuin tappelu. No, miten sitten arvioita sitä, että mitä se hoitaja on tehnyt? No siitä on taas nämä pakkotila- ja hätävarjelusäännöt. Että voi olla pakkotila, jossa sun täytyy, nämä on rikosoikeudellisia käsitteitä, mitä mä nyt ihan niin kuin läpikotasin käy läpi, mutta idea on siis se, että sä voit joskus joutua uhraamaan jonkun pienemmän oikeushyvän, jonkun isomman oikeushyvän niin kuin takaamiseksi.
Tai sitten, jos joku käy sun kimppuun, jos se vanhus käy kimppuun ja sitten sä joudut jotenkin siinä puolustautumaan ja siinäkin tulee sitten semmoista toimintaa, mikä nyt ei ihan sitten välttämättä ole kaikkien ohjekirjojen mukassa, niin se saattaa olla hätävarjelu. Mutta pakkotilasäännös on ehkä enemmän semmoinen, mikä soveltuu näihin. Mutta se on aika ekstreme, jos näitä pitää niinku rikoslain kautta viedä näitä asioita. Mutta näin kuitenkin on, että siis sitä kauttahan se nyt sitten oikeastaan tulee. Joo. Ja tuetusta päätöksenteosta sen verran, että se on semmoinen ajatusmalli, joka ehkä enimmäkseen esiintyy tuolla kehitysvammahuollossa, mutta siinä on semmoinen idea just, että on ihmisiä, joilla on itsemääräämisoikeus, mutta jotka ei pysty käyttämään sitä yksin. Silloin he tarvitsevat päätöksenteon tukea. Ja se voi tarkoittaa esimerkiksi sitä, että annetaan erilaisia päätösvaihtoehtoja. Et nyt sä voisit tehdä näin, näin, näin tai näin, niistä seuraa sitä, tätä ja tota. Käydään rauhassa läpi, mitkä ne on ne mahdolliset seuraamukset. Ja jos täytyy, niin pyritään sitten ohjaamaan tiettyyn päätökseen, jos on esimerkiksi niin kuin tässä diabetes-tapauksessa sellainen tilanne, että ihminen ei sitten niin kuin ymmärrä sitä vaaraa, mihin hän saattaisi itsensä johtaa. Et näitä menetelmiä on kaikenlaisia, niitä on kehitetty tosiaan siellä kehitysvammahuollossa. Ja se periaate lähtee nykyisin aika pitkälti vammaisten ihmisoikeussopimuksesta, missä todetaan, että puolesta päättäminen pitäisi oikeastaan kokonaan lopettaa. Ja niissä tilanteissa, joissa sitten henkilö ei pysty itse tekemään sellaista päätöstä, joka takaisi hänen terveytensä ja turvallisuutensa, niin pitäisi käyttää tällaisia tuetun päätöksenteon menetelmiä niin pitkälle kuin mahdollista. Eli yrittää auttaa ihmistä tekemään niitä oikeita päätöksiä. Mutta tästä osaisi siis moni ihminen puhua paljon, paljon paremmin, että mitä kaikkea se pitää sisällä. Joo. Eli nämä niin kuin pohjiksi, ja nyt me voitaisiin vilkaista, nopeasti menee aika, vilkaista muutamaa näistä tapauksista. Eli, no ensin oli kyse, tietosuojasta. Mä suhtaudun tietosuojaan sillä tavalla intohimoisesti, että mä koen, että me ollaan ihan oikealla vuosisadalla sen tietosuojalainsäädännön kanssa, mutta me ollaankin ehkä vähän eri näkökulmista tätä asiaa nyt katsottu. Eli kysymys oli siis siitä, että jos henkilö sairastaa Alzheimerin tautia, niin onko omaisilla automaattisesti oikeus nähdä potilasasiakirjat? Tässä oli tavallaan kaksi eri asiaa. Toisaalta se, että tässä oli nyt edunvalvojana toimiva tytär, muistaakseni. Ja hän oli hädissään sitä, että hän ei pysty hoitamaan niitä äitinsä asioita, jos hän ei saa tietoa niistä potilasasiakirjoista. Mutta toinen kysymys oli se, että aiheuttaako se, että jollakin on Alzheimerin tauti, niin automaattisesti sen, että joku voi nähdä sun kaikki asiakirjat. Eli miten se nyt niin kuin oikein menee? Niin oikeusasiamies katsoi sitä asiaa sillä tavalla, että jos arvioidaan esimerkiksi nyt asumisyksikössä tai jossain, missä tällaista henkilöä hoidetaan, että jos arvioidaan, että hän ei pysty itse tekemään niitä hoitoa koskevia päätöksiä, niin se pitää nyt sitten niin kuin tarkemman sääntelyn puutteessa niin ainakin merkitä sinne asiakasasiakirjoihin. Eli se on aina tehtävä. Et muussa tapauksessa ei voi lähteä niin kuin tuolla tavalla vaan puolesta päättämään. No sitten jos sattuu olemaan edunvalvojan määräys, niin jos se on tämmöinen suppea edunvalvojan määräys, niin se saattaa kuitenkin jo antaa oikeuden nähdä ne asiakirjat, jos tilanne on se, että se henkilö ei itse siihen pysty. Ihan pikaselvitys edunvalvonnasta, että tämän te varmaan tiedätte, mutta mä kerron varmuuden vuoksi. Eli edunvalvonta voidaan antaa suppeena, jolloin se periaatteessa koskee vain taloudellisia asioita. Tai laajana, jolloin se koskee käytännössä kaikkea, paitsi hyvin henkilökohtaisia asioita, niin kuin testamenttia tai avioliittoa. Yleensä tehdään tämä suppeampi edunvalvojamääräys, mutta siihen liittyy oikeus huolehtia sen henkilön hoidosta ja huollosta, jos hän ei itse siihen pysty. Eli näin. Saattaa liittyä siihen. Eli jos on tämmöinen tilanne, on edunvalvoja, henkilöllä on Alzheimerin tauti, pitäisi saada ne asiat hoidettua, niin täytyy kuitenkin ensin tarkistaa, että pystyykö se päämies itse tekemään niitä päätöksiä. Ja jos hän pystyy, niin sitten ei saa tyttärelle lähteä antamaan niitä asiakirjoja. Eli nämä ei ole niin kuin ihan sillä tavalla yksiviivaisia asioita. Eli Alzheimer ei vielä siis yksistään oikeuta siihen asiakirjojen näkemiseen. No sitten. Ja tämä on nyt ehkä niin kuin siis todella kuvaava tämmöinen, ehkä liittyy näihin just mitä on julkisuudessa ollut, oli siis tämmöinen vanha
mies, muistaakseni tämä oli nyt sitten taas, jolla kävi kotipalvelu kotona. Ja hänen oli tarkoitus päästä suihkuun ainakin kerran viikossa. No sitten siinä kävi sillä tavalla, että ne suihkutusvälit rupesivat olemaan tosi pitkiä. Tässä on jopa 19 päivää. Ja nyt sitten kotihoidon työntekijät ilmoitti syyksi siihen, että tämä henkilö ei halunnut mennä suihkuun. Ja he katsoivat, että se oli hänen itsemääräämisoikeutensa rajoissa päättää, että hän ei siellä suihkussa käy. No, oikeusasiamies sitten katsoi, että joo, että hyvä on, että ihminen voi kieltäytyä menemästä suihkuun, mutta että näin pitkä suihkutusväli on terveydelle niin vaarallinen, että nyt ei voi niin kuin, kotihoito ei voi pyyhkiä käsiään sillä perusteella, että ihminen ei halunnut tehdä sitä, etenkin kun ei ollut ihan täyttä varmuutta hänen kognitiivisista kyvyistä, vaikka ei varsinaista muistisairautta ollutkaan. Niin tässä oikeusasiamies totesi, että mikäli asiakas kieltäytyy peseytymisestä tai suihkutuksesta, se pitää kirjata kotihoidon asiakirjoihin. No tässä he kovasti tätä asiakirjamerkintää nyt korostaa. Ja asiakkaan kieltäytyessä toistuvasti tulee arvioida, millä vaihtoehtoisella tavalla puhtaudesta huolehditaan. Ja tämä on semmoinen, mitä myös kehitysvammahuollossa paljon tehdään. Siis mietitään sitä, että jos henkilö itsepäisesti kieltäytyy menemästä kylpyyn vaikka, tai suihkuun, niin ehkä hän haluaa käydä kylvyssä. Tai siis, että ihmisillä voi olla siis semmoisia syitä, jotka ei niin vaan päälle päin heti näy. Eli tässä olisi pitänyt pohtia sitä, että minkä takia hän ei suostu. Oliko se vaikka sitten se, että kotihoidon työntekijät oli kaikki naisia ja hän ei sitten halunnut sen takia. Tai mikä se syy oli. Mutta että sitä ei pyritty selvittämään. Ja sen takia tässä tuli sitten oikeusasiamiehen, ei tainnut olla, oliko huomautus peräti, joo. Niin. No sitten oli muistisairaan vanhuksen yksityisyyden suojasta, eli mitenkäs se sitten toimii. Ja tässä oli nyt semmoinen tilanne, tämä oli Hesarissa muistaakseni, oli julkaistu tämmöinen artikkeli muistisairaista vanhuksista, ja siellä oli sitten kuvia julkaistu, ja oli puhuttu näistä henkilöistä siellä sitten nimellä. Mutta he olivat siis ihmisiä, jotka ei pystyneet ymmärtämään sitä tilannetta, eli että mistä oli kysymys, ja mihin ne kuvat menivät, ja mitä tapahtui. No tässä oikeusasiamies totesi, että itsemääräämistä on tuettava ja kunnioitettava niin pitkälle kuin mahdollista. Eli periaatteessa se, että henkilöt itse sanoo, että juu, ihan kiva, kyllä käy, niin sitä pitää kunnioittaa. Mutta sitten yksityisyyden suojan merkitys korostuu silloin, jos henkilö ei pysty itse päättämään asioistaan. Nämä olivat vaikeasti muistisairaita ihmisiä, niin se oli niin kuin pääteltävissä, että he eivät ymmärrä sitä asiaa. Se, että heillä ei ollut edunvalvojia, tämä sattui olemaan sellainen tilanne, niin ei sitten toisaalta tarkoittanut sitä, että ettei heitä pitäisi millään tavalla suojella siinä tilanteessa. Ja sitten toisaalta katsottiin vielä, kun jossain tilanteessa omainen oli antanut sitten luvan siihen kuvan julkaisemiseen, niin siinä todettiin, niin kuin aikaisemmin puhuttiin, että juu, omainen voi antaa luvan, jos nyt vaikka Keijo on aina ollut semmoinen, että se haluaa päästä lehteen. Mutta että eihän se välttämättä niin ole. Että sitten jos onkin niin, että on henkilö, joka on aina karttanut niin kuin julkisuutta ja kaikenlaista tämmöistä, tai valokuvaamista viimeiseen asti, niin silloin sellaista lupaa ei saisi antaa. Ja sitten vielä yksi keissi näistä rajoitustoimista, ja tämä on ehkä nyt kaikista kuvaavin sitten. Eli kyse oli muun muassa magneettivyön käyttämisestä sairaalahoidossa levottomalla potilaalla sellaisessa tilanteessa nimenomaan, että ei ollut siis mitään lainsäädäntöä, mihin tukeutua. Ja siinä todettiin just tämä, että perustuslain 7. pykälä toteaa, että henkilökohtaiseen koskemattomuuteen ei saa puuttua. Mutta sitten toisaalta taas julkiselle vallalle on säädetty velvollisuus järjestää riittävät sosiaali- ja terveyspalvelut. Nämä kaksi asiaa tuntuu olevan sitten niin kuin tässä tilanteessa ristiriidassa, jolloin sitten katsottiin, että kuitenkin voidaan käyttää niitä rajoitustoimia, vaikkei sitä tarkkaa lainsäädäntöä olekaan, tietyin edellytyksin, jotta voitiin turvata se välttämätön huolenpito sitten, koska muuten ei välttämättä oltaisi voitu. Ja siinä on sitten nämä tällaiset edellytykset. Eli joskus tämä velvoite järjestää ne palvelut voi vaatia henkilökohtaisen vapauteen ja koskemattomuuteen puuttumisesta, mutta vaan potilaan turvallisuuden takaamiseksi, vaan siinä määrin, kun se on välttämätöntä, viimeisenä keinona. Riittämätön henkilökunta ei ole peruste. Rajoittamisesta pitää olla enemmän hyötyä kuin haittaa, ja siitä pitää keskustella potilaan tai läheisen kanssa ja merkata sinne asiakasasiakirjoihin. Eli tämmöinen linjaus on olemassa, jota sitten voi käyttää niin kuin apuna, jos tulee näitä tämmöisiä tilanteita.
Ja sitten vielä lyhyesti siitä, varmaan 2 minuuttia aikaa, että mitä nyt on tapahtumassa. Eli pitkäänhän suunniteltiin tällaista itsemääräämisoikeuslakia koko sosiaali- ja terveydenhuoltoon. Se hanke kaatui, se oli vaikea, sitä pitkään yritettiin. Sen sijaan tehtiin hallituksen esitys kehitysvammalain muutoksesta, johon tulee näitä rajoitustoimia koskevia ja sitten toisaalta itsemääräämisoikeutta edistäviä säännöksiä. Toiveena on, että tämä olisi välivaihe, jonka jälkeen jatkettaisiin taas sitä valmistelua, että saataisiin muuallekin sosiaali- ja terveydenhuoltoon nyt kunnon säännökset näistä asioista. Keskustelu on ollut myös mielenterveys- ja päihdehuoltoa koskevan lainsäädännön yhdistämisestä tai sitten siitä, että mahdollisesti ne rajoitustoimet sieltäkin vietäisiin tällaiseen ehkä syntyvään uuteen kokonaiseen lakiin. Ja ehkä nyt vielä, ettei liiaksi näihin rajoitustoimiin nyt sitten niin kuin jumituta, niin edelleenkin, niin siis kun tämmöistä lakia valmistellaan ja näitä asioita hoidetaan, niin sen perusidean pitäisi aina olla se, että ensin edistetään sitä itsemääräämisoikeutta, mietitään, miten voitaisiin päästä tilanteeseen, jossa ei tarvita rajoittamista, ja sitten viimeisessä hädässä vasta niihin turvauduttaisiin. Kiitos.